Ja nyt se rullaa. Tähtäile mua. Joo. Jos tää menee puihin, niin mä enää sori. Treenaa vaan voimaa. Vastukset oikein. Oh. Sitten lähtee. Pitkät vedot. Hengitä. Jaksaa. Pitkät vedot. Jaksaa. Mennä vaan. Loppuun asti. Saa kattoo paljon jäljellä. Hyvin menee. Loppuun asti. Jaksaa. Se laskee metriä. No niin, anna mennä vaan. Loppuun asti. Jaksaa. Loppuun asti. Pitkät vedot. Hengitä. Jaksaa. Vielä. Menee. Hyvä. Paljon se oli? 1.20.1. Se parani. Se on täällä todisteena siis. Tässä. Ei mennyt alle. Ei. Mut hei, parani. Nyt annat olla tässä ja muutaman viikon päästä uudestaan. Muutaman viikon loppu vedetään putkia. On vähän dieettiä. Mut toi on jo, ajattele, se melkein sekunnilla parani, ei ihan. Se missä sinulla vaatii puristus, viimeinen 100 metriä. Siinä se hyydyt kaikista eniten. Se on päällä vielä hei.